tehdä vähän tämmösen pölöttelyn tässä samalla teille, niin mä sain tänään vasta valmiiksi hyvin yksinkertaisen projektin, ja mä olen nyt sen kanssa taistellut 1,5 viikkoa, tai ainakin se tuntuu 1,5 viikolta. Eli tuossa koulu meillä on toi palvelin, minkä mä edellisellä säätövideolla esittelinkin jollakin tavalla, niin siihen piti muuttaa käyttis tavallaan, niin kuin, että me lähdetään sitten palomuurista, kun se toimii semmoisena palomuurina ja semmoisena gatewayna, että siinä oli kaikkia palveluita mukana. Lähdettiin nyt siitä pois ja ihan johtuen siitä, että se oli melko epävakaa systeemi. Mutta anyways, joo. Ja tarkoitus on nyt sitten tehdä niinku ihan vaan perus DHCP ja tiedostojen jako yksilö siitä. Ja semmoisen mä sitten teinkin, mutta siis ihan muistit ikuista lähtien. Kaikki oli sitä projektia vastaan. Että niinku, mä en saanut muistitikulta asennettua mitään, ne korruptoitu, siis niin käsittämättömiä juttuja kuin olla ja voi. Sampa rupesi aukoon päätään, sit kun mä tein tosta käyttiksestä, mikä siellä on, sit siinä vaiheessa, kun mä en enää jaksanut niin kuin yrittää edes noita tikkuja. Mulla on tossa muutama hassu tikku ollut käytössä ja sit on aina unohtanut himasta tuoda niitä, mut anyways, niin sitten CentOS, mikä tossa nyt oli, niin sen valmiiksi asennettu periaatteessa Sampa, niin ei vaan toimi. Se oli ajateltu niin, että se toimii tavallaan niin kuin domainina, eli domain controllerina, ja siitä oli ne asetukset tavallaan niin kuin oletuksena siellä. Niin sitä mä en saanut niin kuin sit tavallaan niin kuin toimimaan millään tavalla pelkästään Sampaa jakona. Kunnes mä sitten purin siis koko helahoidon ja asensin Sampan uudelleen sinne, konfasin sitten tavallaan niin kuin perusexample-fileseista sen uuden konfin siihen, ja nyt se sitten toimii vihdoinkin, mutta siis nyt kun mä en ole tietenkään kaikkia näitä päiviä käyttänyt tähän hommaan, mutta sitten on ollut kuitenkin, että vanhalta verkkolevyltä, missä meillä on ollut niin kuin tavallaan tällaiset päivittäin käytettävät tiedostot, niin niiden siirtäminen tuolle uudelle palvelimelle oli kanssa aikamoista helvettiä. Eli mä aloitin oikeastaan sen siirtämisen 3 päivää sitten. 2 kertaa se epäonnistui. Yksinkertaisesti vaan, koska se vanha levy ei enää jaksanut. Sieltä alkoi tulla IO-errori ja se ei vaan mennyt läpi. No okei. Okay. Ja sitäkin se oli sitten hakanut niin kuin jo kuitenkin semmoisen 4-5 tuntia. Ja nyt sitten viime yön aikana minä laitoin ne siirrot uudelleen sellaisen niin kuin paikallisen Sampajaon kautta. Ja se nyt sitten onnistui. Eli mä en voinut suoraan levyltä siirrellä, vaan mä onnistuin sen verkkojaon kautta tekemään. Siis aivan käsittämätön säätö. Siis aivan, mutta kun mä en enää keksinyt, niin kun, mä ajattelin, että mä yritän jotain vielä, että ennen kuin mä rupean niin yrittää sitten pelastaa sitä levyä muilla tavoilla. Mutta nyt näillä se meni ja tarkistukset meni nappiin, että kaikki tiedostot on tullut sieltä ja tiedostot on oikeita ja ei ole korruptoituneita ja näin poispäin. Nämä on kaikki tehty vihdoinkin. Ja nyt sitten tosiaan viimeivän aikana niin säädin vielä sitten kaikki asetukset, siis noi oikeudet kuntoon verkkojaille ja siis osioille ynnä muuta, ettei sieltä pääse kuka tahansa niitä ihmettelemään ja näin poispäin. Kyllä niin kuin on, siis tossa on, mä en edes kaikkia niitä ongelmia tässä niinku pystynyt kertoa. Ja sitten sekin vielä, että tuon palvelimen uudelleen käynnistäminen, niin se kestää semmoisen 1,5 minuuttia ennen kuin me päästään niinku kirjautumaan selliin uudelleen. Niin kuin palvelimissa yleensä on tapana, mutta en mä tiedä, miksi tuossa mikroserverissä tarvii olla samanlaiset viritelmät, että se boot ei voisi olla yhtään nopeampi. Mutta joo, siis
Se nyt se toimii, ja sitten siellä on varalla vielä toisella levyllä, niin on tota, mä laitoin itse siihen tyhjälle levypaikalle, niin mä laitoin siihen tuommoisen testikäytössä olleen, tai niin kuin Mihasenilla testikäyttöksi ja muita, niin semmoisen SSD laitoin siihen, ja siellä on nyt toinen käyttis, niin kuin, että jos tämä CentOS-pohjainen systeemi leviää, mitä se on tehnyt, mutta nyt ei pitäisi enää, kun ne kaikki palvelut on ajettu alas. Mutta anyways, niin jos se leviää, niin siihen voi sitten puutata siihen toiseen. Se on sellainen sitten taas Ubuntu-pohjainen samanlainen, vähän niin kuin tämmöinen gateway-alusta. Mutta tota, no, niin sieltäkin on riisuttu kaikki. Ja miksi mä en laittanut sinne tavallista Ubuntua tai Debiania, niin johtuu siitä, että toi järjestelmä, ilmeisesti se johtuu tuosta UEFista, niin se ei siis, ne tota, asennusohjelmat on erittäin epävakaita. Ja tämänkin järjestelmän, minkä pohjalle mä rupesin rakentamaan sitä toista käyttistä, tavallaan sitä varakäyttistä sinne, niin se on siirretty, siis mä teen sen toisella koneella. Ja silloin oli tarkoitus, että mä vaan niin kokeilen sitä käyttistä, ja tota, se nyt sitten jäi tolle levylle, ja sitten se puuttaisi siihen, että no, tämä on kuitenkin Ubuntu 18.04, niin kuin, että mä voin niin kuin sen kaiken, mitä mä haluan, niin mä voin tehdä tähänkin. Niin mä ajattelin, että mä en nyt irrota sitä sieltä ja asenna niin kuin käyttistä sitten toisella koneella, ja sitten laita sitä takaisin, niin kuin nyt tavallaan tapahtui. Mut tota noin, niin olkoon se siellä nyt, koska sekin toimii, ja kaikki turhat palvelut on ajettu alas, niin mikä siinä? Mun nyt siellä on tää CentOS, tää tavallaan alkuperäinen CLearOS-käyttöjärjestelmä. Niin tota, se on nyt siellä tota, niin kuin pääkäyttöksenä ja ajaa tota hommaa, mutta juman kautta, siis niin hermoja vaan niin kuin kuluttavaa hommaa on ollut kyllä. Itse asiassa ihan kaikkeenhan mä en ollut vielä siirtänyt. Tää siirtää vieläkin täällä, näitä varmaan näette, kun rivit vaihtuu. Mutta tota noin, niin siirtää tuolta yhdeltä, mulla on tuommoinen niin kuin vanha tiedostopalvelin, niin se siirtää nyt sieltäkin tavaroita tuohon mikroserverille. Ja sitten kun se on sitten tehty, niin sitten mun pitää vielä restarttaa, kun mä tein muutamia asetusmuutoksia sinne. Ja sitten se on niin kuin täysin valmis. Sitten se on niin kuin, se on siinä sitten. Mutta kyllä on ollut hommia. Ja vielä kun mulla on täällä nyt ollut niinku tämmönen kuukauden pesti, niin tää on viimeinen päivä. Et niinku kyllä kaikki tuli sit lopulta kondikseen. Nyt on sitten jotenkin tää Lenovon tota noin, asentaminen tässä vielä, mutta se on vaan joku tunnin pari homma, niin sitten pääseekin jo pakkaamaan kimpsut ja kampsut ja lähtee saunaan. Tämmöistä hommaa mulla täällä on nyt ollut, ja olihan tuossa kaikkea muitakin, mitkä on aiheuttanut päävaivaa, kun yksi tulostin tai tuommoinen monitoimilaite, niin tota, skanneri lakkasi toimimasta, se ei lähettänyt enää sähköpostia niin kuin pitää, että kun siinä on semmoinen toiminto, että skannaat jotain, sä voit lähettää sen sähköpostina siitä laitteesta suoraan eteenpäin, niin sepä ei onnistunutkaan yhdessä vaiheessa enää. No, me mietittiin sitä ja käytiin asetuksia läpi siellä, kokeiltiin toisella postipalvelimella, kokeiltiin kaikilla. Se sanoi, että se menee kyllä nettiin ja näin poispäin, mutta eipä se sitten kuitenkaan jotenkin, että kun silloin vielä toi CLearOS, mikä nyt on kondiksessa, niin temppuili vielä tosi pahasti, niin se ilmeisesti aina välillä päästi jotain paketteja läpi, mutta sitten kun se yritit oikeasti lähettää jotain konkreettista, niin sitten se ei mennyt läpi. Ja me epäiltiin koko ajan, että se on siitä koneesta itsestään kiinni, mutta se olikin täältä palvelinpäästä sitten. Mutta nyt sitä ongelmaa kanssa ei ole enää. Kyllä täällä on niin kaikki tällaista jännää niin kuin ylläpitohommaa ollut. Paljon on tehty. Tuntuu, että hirveän vähän on tehty, mutta niin kuin sitten kuitenkin kun rupeaa kelaamaan, niin kyllä täällä ihan kunnolla on joutunut paiskiin taas hommia. Että tota, yllättävän pitkää menee aikaa asioissa, jotka on niin kuin hyvinkin yksinkertaisia. Silloin kun
kaikki on kuun asento on oikea, niin kyllä sitten tapahtuu niin kuin kaiken pystyy heti tekemään, mutta sitten kun se joku jossakin naksahtaa väärin, niin sitten siinä taas kamppaillaan, siinä mennään yötä myöden, koska systeemi täytyy saada heti toimimaan, kun käyttäjät saapuu aamulla. Downtimea ei hyväksytä, että se on mulle ollut aina se, että mä en pysty lopettamaan ennen kuin se on valmis. En mä voi esimerkiksi pistää palvelinta päivällä kiinni ja naureskella siinä samalla vaan, että no ettepäs pääse nettiin. Et ei se niinkään mene. Kyllä niin kuin juttuja joutuu tekemään ihan sen takia justiin, että täällä sitten työväki pääsee tekemään töitään. Joo. No, minä odotan, että tuo valmistuu. Sillä välillä minä rakennan Lenovoa ja näin poispäin. Teipä siinä näihin tunnelmiin täältä tähän.